That's where my baby stays. Vähän matkaa vielä. In about a 9-9-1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 -
Vähän matkaa vielä.
way back over yonder across the hill. Se on se. Kierros vielä. Onks toi opi 3 tuonne, mitä se maaliin mahtais tulla? Kauhea liikenne. Mä ajattelin, että tässä sunnuntaisi ole mitään liikenne. Näköjään. Mutta on kauhea liikenne. Joo, kyllä silloin just. Uimaan oli, mä olin ääne 9 tuomassa tuolla pyttyyn tuonne. Tuolla oli jotain 2 muijaa tuolla uimassakin. No, sä oot siinä meni jo, mä olin pienen aikaa sitä lämpöä. Sillä kun mä sen täyteen otin, niin kylmää se on, kun tuolla jokivesi. Mm. 19 asteita. Tuolla jokivesi tuli tuolla. Joo. Mäkin luulin, että se oli kunnan vettä ollut. Mikä näytös siellä oli, kun sitä armeijaa tämä... Jaa, joo, se kone. Niin kone, se pikku kone. Jaa. Koneen ja tuolla noin... Yhtäkkiä siinä vaiheessa tuolta noin, jotka tulee maaliin, kun koukkaa tuo... Jaa. Huomaamaan, että joku koukkaa se netto autonetteen tuosta. Mhm. Mutta eipä ne kaksi sieltä tulleet. No nyt tulee, ei kerin ihan... Ei kerin. Nyt tulee maaliin. Taas tulee joku. Ei.
Ne tulee kyllä niin kuin vastapäin. Neljä joku oli aika. Hyvä olikin. Hyvä tie. Ai ai. Huhhuh. Kiva, kun joku viitti järjestää. Kiitoksia. Pääsee papat potkimaan kato aina. Ei tarvii aina kotioloissa. Ei, kyllä tää on hieno kisana. Vaativa. Koko ajan saa takoa. Ja joku ihan hetken levähdyksi jossain. Et se on vähän kuin talvella joku maraton jäällä. Siinä ei. Sinne jo alamäki. Se on melkein mäki siellä helpompi, vaikka ylämäki onkin kova, niin alamäessä kuitenkin, niin saa sit aina vähän palata. No niin. Taitsuko sen voi? Joo. Matti olisi pitänyt kotikenttä etuukin vielä ja tuolla noin. Nyt se 5-9-2-7.
aika suunnilleen oli 1.58. Kyllä se on kovaa. Kovaa leikkiä. Se on hyvä, jos ottaa leikin kannalta. No nyt tulee joku maali. Nyt tulee. Se kestääkin sit kauemmin, juu, sillä lailla. Nyt! Melkein aina putkia, kato vaan vasemmalla. Niin rupee se puutuun, kato. Mutta ei se mitään. Väsyny tuolla noin tässä näyttää, tulee ihan pirteenä, kun palaa mäki. Joo. Poliisi mennä Jussun mielestä tuolla. Mennikö? Mennikö sitten sinne meni? Kommenttia. Mieleeni olisi kyllä takareinit loppu. Tämä on yllättävän rankka rata, kun täällä ei ole sellaisia huilimäkiä oikein. Ei ole, kyllä. Tämä on aina. Niin on. Me sanottiin, että pirteenäköisen tulee maaliin, kun lopussa on huilata tosi 100 metriä. Henkilökohtainen reittiennätys. Joo, sillä on hyvä. Niin, 2.09. Se oli 2.21.05. On nyt kaikki tullut? Nyt on kaikki tullut. Täytyykö siihen haukupäät pistää niin tosiin? No ihan miten vaan. Ykkösaika sulla on? 1.39. 1.44.01. Mä laitoin sen 0.3, tää oli se sillä joo, aivan. Sitten on 1.44. Joo, sitten.